Česká Zobrovska. Joo. Česká mikä sana? Česká Zobrovska. Česká Okei, se on Setset Skorpioni. Terve, morjens ja päivää, se on Jesse. Tällä kertaa ampumalinjalla katsotaan Česká Zobrovskan, eli tutumi Setsetan Scorpion Evo S1 PCCtä. Lähdetään katsomaan, millainen vekoti meillä on tällä kertaa. Oho, siellä olikin paljon. Enpä osaa. Elikkä mikä on PCC? No se on Pistol Caliber karbiini, eli suomeksi pistolikaliberinen karbiini kautta kivääri. Mitä se tarkoittaa, niin meillä on esimerkiksi tässä näin tää Setsetan Skorppari, mikä on kiväärimitoissa oleva ase, mikä ampuu 9 millistä patruunaa, jolloin me saadaan kompaktikokoinen, joo, mutta vähän kevyempi, rekyylisempi, hienompi, NS-konepistolimaisempi ase käyttöön. PCC on aika semmosia suosittuja tietyissä harrastelupiireissä ja viranomaiset käyttää niitä, mutta niillä nyt sanotaan vain konepistoleiksi ja ne on vähän lyhkäsempiä. Eli mitkä asiat määrittelevät kiväärin sit suomalaisessa laissa, niin on piipun pituus, joka on minimissään 300 milliä ja kokonaispituus, mikä saa olla minimissään 600 milliä. No, meillä on tämmönen suht kompakti ase tässä käytössä tällä kertaa, mutta ne lait määrittelee sen niin sanotun todellisen pituuden sille ja rajoittaa näitä PCC:n kokoa jonkun verran, mikä vie vähän sitä ideaa kenties niistä pois. Mutta mikä tää vekoti sit loppupeleissä on? Niin tää on Setsetan valmiste, Skorpioni. Tää on käytössä ollut jo pitkään, ei ole mikään ihan uusi ase. Tää on tämmöisen heidän versionsa viranomaistyyppisestä kivääristä kautta konepistoolista. Tämä kyseinen malli on vähän pidemmällä piipulla, jotta saadaan nimenomaan ne lain minimimitat täyteen. Ja kun käydään edestäpäin läpi tätä, niin mitä täältä löytyy, niin meillä on tämmönen suujarru, sitten on handguardi, kädensija. Tähän on lykätty kaikennäköistä tilpehööriä, tää on naapurin poika maustanut semmoisella tyylillä, mitä itse tykkää. Sitten meiltä irrotettava lipas. Sitten on päällä pikatinikiskoa, siihen saadaan tähtäimiä kiinni. Meillä on kummankin puoleinen vaihdin täällä. Täältä löytyy virityskahva, tämmönen MP5-tyyppinen. Sitä saadaan sitten täältä käytettyä. Niin kun otetaan toi lipas tosta pois. Niin kuin sanoin, MP5 tarkoitan, niissähän on legendaarisesti, että vedät taakse ja nostat ylös, niin sä saat ton liikkuvat taakse. Ja MP5 on legendaarinen tämmönen H-case-läppi sanotaan Amerikan maalla, mutta tästä on tämmönen aika pieni näpäytys, niin saa liikkuvat eteen. Mikä tästä tekee kivan myös, niin kun meillä on tyhjä lipas, kiinni, me ammutaan meidän viimeinen laukaus, niin meillä jää pidättimen taakse myös täällä tää liikkuvat, jolloin me voidaan vaihtaa lipas. Ja
painaa tuota luistin vapautinta vähän AR-tyylisesti, niin täällä on vähän kummankin mausteista näköistä olosta kontrollia. No, mutta mennään eteenpäin. Sitten vähän kontrolleja lisää. Täällä on lippaan-vapautin. Sitten meillä on vaihdettu pistolikahva tähän, on MacBullin mallia. Ja niin kuin taisin sanoa aikaisemmin, niin kummankin puoleen vaihdin varmistin, miksi sitä nyt halutaan sanoa. Sitten taittoperä, mikä on mun mielestä erittäin ergonominen ja hieno. Tuolla on tämmönen naviska. Siitä kun painaa, me saadaan käännettyä meidän perä tuollaisen lyhkäisen kompaktin malliin. Ja siitä kun vaan nostetaan, ja on tuommoinen magneetti, niin se saadaan pysymään hyvin jämäkä oloinen. Tähän on vaihdettu alkuperäinen, mutta vähän eri värinen perä. Sitten siitä saa säädettyä vähän pituuttakin. Tosta kun painetaan, niin täältä saadaan vähän kohtuullisen portaattomasti säädettyä perää. Loppujen lopuksi aika kompakti vekoti. No, kenelle tää skorppari sitten oikein on? No, jälleen kerran Suomen poliisi on valinnut tämän aseen heidän virka-aseen niin kuin kaveriksi. Eli piipa-autoista löytyy jokaisesta mun mielestä mahdollisesti niin tämmönen skorppari, mikä on vähän lyhyempi versio, eli se loppuu se piippuapaut tohon. Niin se on hyvinkin kompakti siinä kohtaa. Niin tämmönen kivääri, mikä tuo vähän tulivoimaa ja tarkkuutta lisää sille porukalle. Ja se on se ehkä se pointti näissä PCCissä kautta konepistoleissa on se, että vaikka olisi vähän huonompi ampumataito, niin se me saadaan tuettua ja me saadaan siihen optinen tähtäin kaveriksi, niin me saadaan hyvinkin tarkkoja laukauksia jopa vähän pidemmillekin matkoille, mikä tuo sitä, että ei aleta pistoolilla roiskimaan ihan joka paikkaa, vaan me saadaan tarkkuutta ja pikkasen tulivoimaa lisää siinä. Siviilipuolella, niin nyt kun on tämän kanssa muutaman 100 laukausta ampunut, niin joo, sä voit jossain kilpailuissa, SRAssa, ITPassa käyttää tämmöstä, IPSissä, kaiken näköisiä kilpailuja voi olla, mutta se mikä on omat huomiot, niin tää on enemmän jälleen kerran semmonen virkavekotin. Et ei oo tommosen tuikin tavallisen kilpa-ampujan niin kuin high speed ase, mutta hyvinkin niin kuin luotettavan oloinen ja miellyttävä ampua. Se mitä mä haluaisin sanoa tästä laukaisusta ja miksi ei välttämättä semmoinen ihan kilpa-ampujan vekoti on, niin se on, tässä on selkeä seinämä joo, mutta sitten on pieni take-up ja tämmönen aika mitään sanomaton seinä, tai siis laukaisuseinämä. Sitten resetti, niin se pomppaa vähän tuolta, mutta sitä ennen se on hyvin mönjäseksi sanoisin jopa. Siis on se suht selkeä, mutta ei oo mistään niin kuin maailman huippu. Tähän taitaa olla jotain laukaisujousia laitettu. Niin tää on pikkasen parempi vakiona, mutta no en sano hirveä, mutta on se aika hirveä. Mitä mä sanoisin sit tästä näin arvosanaksi kautta niin kuin mielipiteeksi, niin oikeanlaisella tähtäimellä tähän voidaan valoja ja laasereita laittaa. Tää on ihan hauska lelu. Ja virkahenkilöstölle tää on varmaan ihan loistavaa peli, mutta tämmöisen niin kuin high speed kotikommandolle niin ei ole ihan meikäläisen juttu. Kontrollit tässä on hyvät, selkeät, nopeat käyttää. Tulee vähän semmonen MP5-mainen olo tästä latauskahvasta sun muusta. Mutta no, Setset tekee laatuvehkeitä. Laadullisesti tää on ihan älyttömän hyvä. Mutta tällä kertaa ei ole ihan meikäläisen niin kuin mieleen kautta niin kuin sellainen laitanpa pukin konttiin tavaraa. Summa summarum, ihan hauska vekotin tää on. Jokainen oman makuunsa mukaan. Se on ihan hyvä ampua. Se tekee kaikki asiat ihan hyvin, mutta se ei ole paras ehkä missään. Kaikki tyylillään, sanotaan näin. Mutta tämmöistä tällä kertaa ampumalinjalla. Pistäkääs kommenttia, tykätkää videosta ja muistakaa seurata kanavaa. Ja nähdään ensi kerralla. Se on morjens.